siihen. Ja täällä Vaaralammella ollaan jo. Tiia täällä kellaa jo toista kallaa nyt. Ja tällä kertaa tarttu Jari-Pekan ja Tiian pohja on ihan rauhassa. Se on vähän isompi kala. Odota, noin rauhassa. Niin. Se olisi. Ihan rauhassa. Odotat vähän aikaa. No nytten se jäi. Hyvä, sitten siirrä se vapaa kans sinne rantaan päin. Joo, siirrä. No, miltä nyt tuntuu? Sä oot elämäsi toisen kalan. No sekin tuntuu hyvältä.